Ja vetokomento on annettu ja Tuomaksen suoritus käynnistyy. Ja kepeän näköistä on meininki. 10 toistoa on takana. Kaksikymmentä toistoa täynnä Tuomaksen suorituksessa. Ja todella kevyen olesti etene aina mennä vaan Tuomas. 30 toistoa täynnä, pistetään kättä yhteen. Saadaan Tuomaskin taas siivitettyä maksimitulokseen tänään. Toista numero 40 on siinä, aina mennä vaan Tuomas. Vielä tulee. Taistele 43 toistoa taulussa tällä hetkellä, jolla se laskee kukaan. Ja sieltä tulee seuraava 44 toistoa tehtynä. Vielä tarvitaan muutama toisto 45. Ja näin päättyy suoritun Raivoen Alvorin Tuomas Puronen. 45 toistoa epävirallisen laskennan mukaan. Todella kova suoritus tähän painoluokkaan.